Vielä nytten terve! Nyt alettiin tekemään Minecraft-videota, jota jossakin PvP-serverissä ei tiedä yhtään tuon Aatoksen kanssa, niin kuin kuulitte minunkin nimen äsken. Joo, mikserikki on hyvin. Joo, nyt. No niin, nyt lähdetään Aatoksen kanssa miniin. Ai, onko tää meidän housuissa? Ei tää meidän housu, vaan tää meidän luolapiilopaikka. Ai, ettei kukaan tapaa meitä. Niin, en ainakaan halua kuolla heti alussa. En miekään kyllä. Mulla on mädäntynyttä lihaa ja 1 pihvi. Joo, mulla on sitten yhtä ruokaa. Eikä kiviäkään enää. No. No ei. Niin tukkii tuon. Mulla on itse. Mulla vähän kivää. Okei, oota. Älä mene minun päälle. Mulla on 2 kivää. Okei, mä alan heittää. Pysy paikallasi. Anna muutama. Tuossa. Oliko riittävästi? Joo. Tällä saa tukittua tänne. Mulla on sitten 16 soihtua. Joo, eli mä aloitin. Joo. Suoraan. Kerrotaan vähän niinku, että mitä me aletaan tehdä tähän YouTubelle. Juu, eli uusia videoita. Minecraftia. Saattaa tulla, eli Arttu. Toinenkin Arttu saattaa tulla. Mutta sitä sanotaan Areiksi, koska no meillä on 2 eroa Arttua. Tuttan. Vähän kirkasta tuli. Joo, minä laitan. Varo, mie hakkaa tätä toista. Joo. Vetetään tuon. Eli me tehdään pelivideoita. Niin. Ottakaa pelejä. Jotain Slenderia tai mitään tällaista. No ei Slenderiä jaksaa. No sehän on mukava. No on. Mut sitä ei vaan 2 voi pelata. Musta ei vaan aina huomaa. Ja meillä saattaa lentää joskus aika hikistä läppääkin. Pidettiin tuossa ohjapuissa. Veetä. Ei meni. Jätä alaspäin. Ai, kuka hakkasi minua? Pökiin. Mennään kannin. Voisi saisi timanttia. Heti aluksi. Juu, diamond! Timanttia varustet ja kaikki. Sitten kun Arttu tulee, eikö Are tulee, niin juu, vei! Mä se timanttia tykkää ja... Me ollaan aika hitsi, miksi me haluamme. Muuten. Arttu, se Are ei saada päättää video sinänsä. Se on joka meidän tätä hienoa taloa. Niin jo, siinähän se onkin. Kyllä se voi TP:ttää meidän luo. No mä tiedän. Toimiiko tässä se TP? Toimii. Joo, lähdetään mennä sinne alaspäin. Tässä on talo ja portaat. Joo, miete tänne muitakin portaita, että tutkitaan vähän tätä placea. Joo, jos löytyy nuolla, niin ei mennä. Sorva alaspäin. Niin. Ironia. Hyvä. Paljon sulla on ironia? Mulla on 8. Oho, täällä on vähän enemmänkin ironia. Tarvitsetko soihtuja? Voisit heittää mulle. Joo, minä sulla on muutama. Oota. Heitätte minun kuoppa. Oota. Me on täällä alla. Tuolla. Minä heitin tuohon ylös. Oota, minä kaivan siihen. Näin. Saiko mennä? Sai. Joo, minä tuon tuommoisen reikkitunnelin. Kaivetaan tuota sun tunnelia. Minä löysin jo ironiakin sieltä. Ui. Elä tosi sama kohta, ettei me hakata toiseen. Joo, minä on tässä kauempana. Joo. Minä menen tänne eteenpäin. Eiku alaspäin. Niin. Minä on koko ajan alaspäin. Hiiltä. Koole ja hiiltä. Olemme suomenkielisiä, emme puhe. Ja olemme Lapista. No ei sitä sinänsä. Tarvitse kaikki kertoa, mutta ei kertaa mistä paine. Niin, me ollaan vaan Lapista. Siinä vinkki. Ja vinkki, että... Harrastamme jalkapalloa. Emme ole
Tai no, No ei. no, siinähän menisi kyllä meidän ikäkin, mutta niin ei kannata. Ei me kyllä vitoseen alaspäin, kyllä me saatellaan isompiakin. Sen näkee sitten. Mulla on 7 ironia. Me heitä sulle 3 ironia. Anna kaikki ironit. Okei, nyt lentää. Hajosko jo kivihakku? Ai mulla? Niin. Ei. Minä annan sulle toisen, käykää Joo. tuossa. Sitten miten kummallekin kiviminekaan. Joo. Me edelleen tutkin tätä paikkaa. Tuossa on sulla kivimiekka. Noota, missä se on? Minä menen etsimään sitä. Ai tuolla. Se heitä tuonne niitä. Ihan sama. Heitäksä mulle ennen mitään? Okei, nyt minä menen taas. Eli keksittiin vaan jostakin, että aletaan tekemään Minecraft-videoita. Joo, mulla hajosi nyt hakkuu. Eikä tukkista ove. Halutaan ei ole. Jollakin Bedrockilla. Joo, Bedrockkin pitää mennä. Niin ainakin aina kun minä pelaan PvPtä, niin minä ainakin Bedrockin yleensä asumaan. Rautaa, jos sä tarvit rautaa ja... Onko sulla muuta se tekkiitti? Ei. Laittaa sulle tyypille tekkiitti. Niin voi ruveta tekemään tekkeitä. Tekkittiä. Onko sinne helpompi tehdä serveri? En mä tiiä. Jos minä teen se serveri, hei löytyy Ironen. Niin minäkin löysin. Mulla on nälkä, onko sulla ruokaa? Ei. Minä söin sen pihvin, kun mulla oli just kuolema sillä. No mulla on 3. Itelläkin, mullakin on ne 3. Ui laava! Oi kakka. Lähetään ylös. Jaa, se on oikein iso. Mie tukin tämän. Joo. Ylös. Ei ollutkaan kovin hyvä suunnitelma. Ei. Lähdetään nyt Ei vielä. Niin tehdään uunin. Sitten poistetaan ne ironit, että meillä on iron miikat. Ja Sitten tapetaan kaikki, jotka tulee vastaan. Joo, vaikka onkin kurpoja. Miten samalla niin miten jotain itekin samalla? Mitä vois? Hei, miten Laita ironit uuniin. Kuulitko? Okei, laitoinko siihen jo? Joo, minä laitoin sen. Oota, minäkin laitan. Meillä on 18 ironia. Joo, niistä me saa miekat. Ja tehdään kummallekin kypärät. Ihan vaan siltä päin. Miten soihtujakin? Joo, me haetaan vaan puuta ja ruokaa. Ehkä puutakaan. Mulla on 39 soihtua, paljonko sulla? Miten jo otan nuo ironit? Miten ironit? Älä ota ironia. Joo, mie heitä sulle. Paljonko mie heitän sulle soihtuja? Mulla on 25. Paljon sulla? 39. Joo, sä tekee kaikki. Okei. En mä tekee. Mulla on 4 ironia. Ja käyn kummallekin niekat. Din. Tuossa on rautamikka. Heitäpä. Heitä mulle uudestaan. Tuossa. Noin, nyt. Hei, mikä sulla on lavavahuoneessa? Elää hullu. Eikö me tehdä sen kuopan, johon me heitä mun kamat, että jos me kuolen, niin kuitenkaan ei saa kaikkea hyvää. Oota, miepä tutkin sitä laavakohtaa. En kuole. Siitä olen varma. Joo, tää on liian iso. Tuolta löytyisi aika paljon varmaan redstone. No ei, mihin mä lähtisin äsken PvP:ssä. PvP:ssä. PvP:ssä sinänsä kannattaa ruveta tekemään mitä kaikkia. Mut sitten kun kuolet, jos on timanttiarvoja, ei päiväkiksi järjestä. Mulle kerran ironkamat ja sitten kaikki tämmöstä iron miekkoja. Mulla taisi olla timanttimiekkaa. Semmonen tyyppi tulee siihen on silleen, että me voin käydä tässä omassa kaivoksessa, niin tyyppi tulee takkaan. Mie kidun.
Hei Kidun. I don't have food. Meillä on... Nyt pitää lähteä. Niin pitää. Mie syön mädäntynyttä lihaa. Onko sulla monta? Söin jo. Mulla oli vain 1. Kiitos. Itse asiassa 4. Eikö 3. Mene. Ai meni. Otan nyt loppuja ironia. Ja teen kypärillä. Evo on näköinen kuin kypärä päässä. Niin. Arttu. Doh. Tästä kypärä. Joo. Aika Evon näköinen kyllä sieltä. Tänne! Katso ylöspäin. Heitä. Hyvä heitä. Hermanni. Aika Evon näköinen Creeperillä on kypärä. Kato meikä. Mulla on hieno näköinen tyyppi. Ne tei itelle puutsit. Monta sulla jää puutseista? 0. No vittu lol. Ota tuo kraftitepeli. Mulla on. Ai jaa. Jätetään se vaan sinne. No mietin sen kyllä. Oot sä lähtemässä? Olen. Mulla on 0 ruokaa. Me meitä enkkua siitä. Äkkiä. Et sä voi kuolla siihen. Voin. Nälkään voi kuolla. Niin voi, kyllä me sen tii. Mistä me täältä mentiin? Vai täältä? No niin, kiva, mulla on nää mukumainen. Me voin suojata. Et sä kuole. Mene ylös. Sä menet ylös ja haet mulle ruokaa. Okei. No niin, mulla on enää 3,5. Et sä kuole Kituma. Kuolen. Voiko tässä kuolla? Minusta voi. Kaikki voi kuolla. Ennen ei voinut. No niin, nyt mulla on 2 enkkua. Kiitos. No niin, nyt chestin tänne. Jonne laitan kamat, jos ne kuolee. Äkkiä. Me on nyt kohta pinnalla. Kuolentua. Tee äkkiä se arkku. Minulla on jo, me laitan kamat sinne. Hyvä, nyt me lähden hakkeen sulle lihaa. En ole kyllä itse koskaan kuullut nälkää. Mä en oo ikinä. Vaikka mulla on ollut kerran puolenkkua koko ajan. Niin, ja ei oo yhtään ollut nälkyys oli aivan tyhjillä, niin emme kuollut. Me peitin nuo meidän chestit irtillä. Tai tuon minun chestin. Joo. Me ollaan kuvattu nyt 13 minuuttia. Joo, ehkä me lopetetaan sinne sitten, kun minä sanon ruokaa. Joo. Hyvä siihen lopettaa. Semmoinen onnetkin. Hirveä kun olipa kerran. Täällä on Slime. Niin. Slimepoika. No kakka on se vessaturpa. Joo, itse niitä on nyt 4. No ärsyttävänä 4. Tang. Ja sinä vielä. Joo, meikä hakka slimeit. Joo. Hei, jos saan tarttumaan Mänttä. niin tehdään semmonen hieno talo. Jossa on semmoset ovet. Jossain tehdään semmosen... Ja täällä on seuraava. Et siihen voi kuolla, sulla on... Ei sun pitäis kyllä olla mitään. Hyvä. Onko täällä joku pudotus vielä? Täällä on vieläkin. menee. Meni niin hidasti. Meidän päästä ylös. Lähdetään täältä. Hei, tuosta saisi siemeniä. Sullakin on. Me voidaan tehdä tarttumamänttä. Mulla on... Ei se tarvitse pistoni. Pistoni renaks. Eikö se vielä nopea? Minä menisin kuolla. Eihän Miksi siellä laulet sitä Exceliä joppui, kun me ollaan parempia? No ei kyllä ole parempia. Nyt me lähden ylös. Joo, me otan alhaalla. Ei pysty!
Nyt lähdetään etsiä ruokaa. Mullakin on hirveä nälkä. Äkkiä. Joo. Ei täällä nyt nopeasti kauan. Ui, tosi iso slimekupe. Täällä on se kaikista isoin slimekupe. Mukava, semmonen urpo tulee vastaan. Jollakin ruokatunnilla. Hitsi. Miksi ne ei kuole? Kuolkaa. Mitähän? Ui, me menen kuolla. Kuule. Sitä minä just tässä mietinkin, että ei pitäisi kuolla kyllä nyt. Mulla on jotain miljoona tällaista slimekupea vastassa. Pakoon. Jos minä kuolen, niin sitten mulla menee. Sinäkin kuolet. Nyt minä lähden kyllä pakkoon. Samalla. Itse kun täällä on koko ajan niitä slime-kuuppeja. Mulla on aika tylsä. Me hakkaan kiveä kädellä, kun ei oo mitään armoria, kun mietin ne kohteet, jos me pelaamme. Ai, mikin kiduun jo? Kuiduuko? Kiduun. Sitten seisoit ensimmäiset pihvit. Joo. Sitten kun sulla on ruoat täynnä, niin mulla on ne pihvit. Kohta minä eksyn. Muna! Mikä? Muna täällä. Aivan varmasti on kanoja varmaan täällä lähellä. Mulla on puolenkku ennen. On mullakin. Meillä on hyvä aironi. Ei sieniä. Mennään kahtas eri sieltä. Hyvä homma. Miksi mulla on... Puuta. Vähän mulla on tyhmiä. Onko se siellä... Nousiko se ylös? Joo. Me hakkaan puuta ja sitten me ylökkää sieniä ja me teen sienisoppaa. Joo, mutta varo niitä... Tiedätkö ketään niitä slime-kuuppeja? Joo, näitä on hulluna täällä. Onko semmosia pieniä? Arttu, yritä tulla kotiin. Mulla on 3. Joo, minä näen sinut. Mitä sieniä sulla on? Myrkky. Täältä suolta saa näitä toisia. Mulla on niitä toisia sieniä. Onko sulla myrkky? Onko sulla crafting table? On. Mitä hittoa? Täällä on hitosti hakattu puuta. Missä sä oot? Täällä suolla. Okei. Arttu, voiko auttaa täällä slimejä? Joo, minä näen sinut. Kato sen oikealle. Mä oon sen puun alla takana. Joo. Täällä on myrkkyisiä nyt, mutta täällä on yksi pikku siinä. Onko? Hakkas. Noniin, tuossa on crafting table. Onko hakkaa noita tuosta mua? Meidän pitää lähteä. Mulla on kulho. Noniin, minä annan sulle kulhot. Tuossa. Oota, mun pitää käydä tuolla. Mitä? Mitä? Ai, Tipi. No. No. Selvitäänkö me nyt? Joo, mulla on 2 sienimuhennusta ja me teen 2 uutta. Missä oot? Takana. Tuossa. Lähdetään nyt äkkiä pois. Anna mulle se sienimuhennus. Tuossa. 2. Monta sulla on? Mulla on vielä 2. Good. Lähetän. Minne? No sinne meidän maan alla. Nyt on aika paha, jos me kuollaan. Nyt me... Arttu, tulla tyyppi. Zombi. Sitä mikin, että jos olisi ollut oikein, niin sitten oltaisiin oltu ehkä vähän enemmän kustassa. Se on niinku yhdestä kuolemasta poikki. Arttu, helppoa tuo zombi jahtaa. Arttu! Missä sä oot? Täällä. Joo, minä näen sen nyt. Siitä tapasta.
Kuuleksi? Ei lähde seuraamaan minua. Varo! Minä kuolin! Ei! Ota minun kamaat, jos saat. Otan. Yritätte pistä TPA tumppi 22 yhteen pienellä. Se on enää meidän ainoa mahdollisuus. Tornissa. Mitä? No tämmöisessä torneissa, joka itse äsken rakensin. Joo, mie nyt. Otitko ne kamat? Mie tiedä minne mennä. Joo. Niin. Jos mie elän niin pitkään. Se on paras elää. Nyt kun me se kunnon hitiin tuohon. Zombi. Ei! Minä sulle zombille turpaa. Hyvä. Mutta eihän zombilla oo turpaa. Sitten hymy tuli takkaa. Jos sinä kuolet, niin sitten miekin kuolen. Sitten luetaan koko kakka. Kakka. Todellakin. Tuolla on 2 Endermania. Slender vai Ender? Endermani minun vieressä. Endermani olisikin mukava tässä vieressä. Hei no niin, nyt mä tarvitsen sitä, millä mäkin tuun sinne. Mennä se. Tuossa on tuo diiri. Niin. Ja rupee tarkkaa sitä alaspäin. Tuossa on miekka. Tässäkö? Anna mulle miekka. Oota. Ai tästäkö? Hyvä. Tänne, mihin mekin hyppäsi. Anna mulle hitto, nyt mulla on ehkä kuseis. Onneksi minä kuollut. Missä oot? Alhaalla. Äkkiä. Täällä on limeä. Onko siellä slimeä? Eiku, joo, minä laitan. Kohta sinä annat mulle ne kamaat. Tulee. Tänne. Tee mun se reitti. Tulee. Hakkasi. Hakkasi se. Oota. No mie hakkaan se. Älä tuu minun eteen. Ette siihen kuole. Kenen chesti täällä? Minun. Et ota niitä. En niin. Mitä sulla on siellä? Ai nuo. Anna mulle ne kaikki kamat. Kiveä. Tuossa saat yhden siinimuhennukseen. Mädältynyttä lihaa. Hiekat. Kypärää. Ne menee koko ajan sulle takas. Tuossa on sun kirves. Tuossa sun aaramiekka. Seittiä. Puuhakku. Sitten puut. Ja mitä muuta sulla on? Oota, mä kato. Soihtuja vähän. Heitä jotain 20 soihtua, jos on riittää. Joo, tarvitsetko muuta? En. Lähet. Tänne. Ei näkynyt ketään tyyppejä pitkään aikaa. Tulee koutua. Arttu. No. Kaikki soihut. Mitä? Olis noin soihtuja? 22. Joo, no se saa riittää sulle. Lähdetäänkö me tekemään sitä taloa yrittää? Olisit kuvannut? Oota, mä katon. 24 minuuttia. 24. Me lopetetaan... Nytte. Lopetetaan nyt, tehdään seuraavalla kaikki muut. Ei, kun lopetetaan nyt ja ruvetaan saman tien kuvaa toista videota. Okei. No niin. Eli me nyt lopetetaan tää ja... Huomenna tulee se toinen video YouTubeen. Huomenna tulee se seuraava video ja nyt morjens.